Äänestys, lapsi. Mitä nyt? Aika nousta. Okei. Anteeksi. Ei haittaa. Mitä sinä haluaisit aamupalaksi? No vaan minäkin. Tietenkään meillä ei ole mitään. Tulipas tänne valitsemaan itsellesi aamupalaa. Muroja. Ja. Vielä maitoa. Siinä. Näin. Vielä. No mitäs me nyt tehdään? Voisit vaikka mennä vaikka soittamaan kaverille, jos hän haluaisi tulla kanssasi jonnekin. Tai jos haluaisit vaikka mennä jonnekin. Ja... Moikka! Moi kaveri. Haluaisit tulla munkaan vaikka puistoon? Ok, nähdään siellä. Joo, moi. Moi. Näin. Mä menen kaverin kanssa puistoon. Mene vain. Joo, mene vain siis. Okei, joo, mäpä menen. Pep, säikäin pikkusen. No, mitäs me nyt tehdään? Mä vaan tiedän. Mennäänkö vaikka putkeen? Okei. Ouch. Ouch. Uff. Se on aivan liian tylsää. Joo ja pois! Ja mitäs me nyt? Vois vaan katsoa teille. Okei. Ouch. Anna tuon! Tuu. Au! Älä töni. Sori. Ei se haittaa. Joo ja kaveri. Ouch. Au. Päivää, ouch. Moikka äiti. Etkö sinä ollutkaan kaverissa kanssa puistossa? Ei, koska me ei sitten tehty. Ei siitä mitään tekemistä. Niin. Sitten se tuli pois niitä. Teille. Niin. Mut leikitäänkö näin? Joo. Sinä on kohta ihan liikaa. Haluatko jotain noista jompaa kumpaa? Okei. Mä sitten voit lapsi, älä sotke noin. Mene pois tieltä. Hei. Kato. Yes.
Tää on mun yksi parhaista. Voin nämä mun kaikki parhaimmat lelut niinku tuossa. Minä meneekin usein. No minä menen sitten kulta tuonne, niin äänestin ihmettele missä olen. Menen hoitamaan pari tärkeää työpuheluita. Joo, mä vaan. Tänään katson tarkkaan. Hoidan työpuhelut koolta. Nää on mun parhaita. Opetan nappi. Ei. Eli kaiutin siitä, kun on ihan oikeata musiikkia. Ja sitten on Saukko, joka aina tanssii sen musiikin mukana. Sitten on aikakello ja sitten on tämmönen ja se on tiikeriter ja pysyykö se nyt pystyssä? No ihan se. Ja sitten on matkalaukku. Tehdään sillä, että on Saukko, joka asuu täällä vedessä. Ja on yksinäinen alus. Niin on yksinäinen laudalla laskija. Sitten Saukolla on siis tuolla aikakello ja musiikkia. Ja ne on tiikeriterillä leikkiä. Sillä on oma laukku, missä sillä on kaikki hiihtojutut ja kaikki semmoiset. Ja tässä ääni pitää tulla rauhassa. Pojalla pinkki laukku. Eikö sulla ole mua värisiä? Ei. No niin, sillä on pinkki laukku. Okei. Mä leikin sillä Saukolla tuolla. Ja sitten Saukko löytää tuon ja panee pientä musiikkia kuuluu. Ja sitten rupee tanssimaan. Ja jää jumi ja kaatuu. Ja sitten Saukko tulee pelastaa. Okei. Voi. Sitten vielä Saukko. Tuossa Saukko, ei Saukko aikakello. Saukko menee jonnekin hyvään piiloon. Nyt se laittaa musiikin kuulumaan. Oi. Tää on hauska. Onko sulla lähteä? Voi ei tulla sitä. Ai. Olet oikea pelastaja Saukko. Ai. Ei jaksa enää leikkiä. Ei. Siivotaan. Ei tarvii äiti siivoa. Siivotkaa, kun kaverikin sanoi. Siinä on kyllä aika viisas kaveri. Täällä ei ole enää mitään muita Saukon tavaroita. Oletko varma? On. Mitä me nyt siis tehdään? En mä vaan tiedä. Mitä sä olet
katsomaan käy teille, koska mun ei saa mennä katsomaan. Ai, joku katsomaan. Joo, voihan hän. Jees, pääset yöksi. Jee, pääsen yöksi. Jees, pääset yöksi. Jee, pääsen yöksi. Niinpä vaan mitä aina sanomaan äsken. Me tullaan katsomaan. En käyty sanomassa. Tai oikeastaan mä käytin kyllä soittamassa. Tuon puhelimen, koska se on. Aha, tytöt alkaakin olla jo vähän iltainen. Jos haluatte mennä katsomaan jonkun elokuvan. Ei me taijeta. Ei kiitos. Ouch. Me juotaan syömään. Syöks muroja? Okei. Okay. Ai samoja. Okei. Okay. Me syötiin. Mistä sä nukut? Mennään katsomaan telkkaria. Äitillä alkaa yksi todella hyvä ohjelma. Saatte ihan itse päättää, missä hän nukkuu. Kummassa sä haluat? No, mä en oikein tykkää hirveästi niin korkeista paikoista. Mä voisin vaikka nukkua tässä. Joo. Äiti Kelppari nukkuu sun sängyssään. Paitsi sä oot nukkuu tässä. Hos. Ja. Se on lemmikkään sänky, mutta se on tosi muhkea. Mäkin oon nukkumaan. Alkaa tulla ilta. Menkähän nyt nukkumaan. Okei. Jutku ei sano, että alkaa tulla. Minäkin voisin mennä. Sammutan telkkarin. Piip. Sitten näin. Sen pituinen se.